No joo. Seuraavaksi tänne saapuu kaikkien aikojen menestynein mäkihyppääjä Matti Nykänen ja Suomen ainoa iltapoika Matin tuki ja turva Kai Merilä. Tervetuloa! Hei! Terve! Moro! Tervetuloa! Kiitos! Kiitti! Vitsi lahjoja! Jee! Mahtavaa! Mä oon kuullut, että on tosi hyvä kirja. Saa istua. Iltalukemista sulle. Joo. Mulla on aika monta kirjaa jo tässä. Levystä en tiedä, onko se hyvä, mutta mä oon käynyt sun keikalla kyllä. Kyllä se minusta on ihan hyvä. Joo, mä laitan sen tähän näin. Matti, sä oot palannut hyppytorniin ja sä oot tullut sieltä alaskin. Miltä uusi ensimmäinen kerta tuntui? No tuo on semmoinen kysymys, miltä tuntui. Eli se oli kyllä lasku, että kyllähän mua pelotti tosi paljon ja en muista milloin olisi pelottanut niin paljon, koska mä en ole ennen pelännyt mitään muuta kuin pientä palkkaa. Okei. No niin. Niin, mitä tarkoittaa lasku ja mitä tarkoittaa hyppy? No hyppy on, että sinne vähän niin kuin ponnistetaan niin kuin sitä hyppyrinokalta irti. Eli nyt mä niin kuin tulin vaan niin kuin sukkana alas. Että että mun tarkoitus on vaan nyt tottua tuohon vauhtiin ja mulla ei ole mitään muuta niin kuin tässä niin kuin ajatuksena, että mä oon lajin parissa mukana ja että musta tuntuu mahtavalta olla taas ja kokea se jännitys. Mitä sä nyt enää sitten lähdet tekemään? Niin. Mikä se syy on? Se syy on se, että mä haluan olla tämän lajin kanssa niin kuin tekemisissä ja kokea niitä fiiliksiä ja tunteita. Esimerkiksi se, kun Taivalkoskella on ne veteraanien maailmanmestaruuskilpailut, niin että siellä kuulutaan Matti Nykänen Suomi ja vihreä valo niin kuin syttyy. Niin se tuo mulle semmoisia hyviä muistoja ja hyviä elämyksiä. Okei. Eli sulla on tähtäimessä Taivalkoskella pidettävät, helmi-maaliskuun vaihteessa pidettävät veteraanien maailmanmestaruuskisat. Minkälaista väkeä siellä on kilpailemassa? No, 15 maasta tulee niin hyppäjä, siellä tulee yli 200 ulkomaalaista hyppäjää plus sitten Suomen hyppäjät siihen mukaan, että semmoista värikästä, vanhimmat on 70, jotka siltä tulee. Onko se Jari Puikkonen? No, en tiedä yhtään. Jari on kyllä sanonut, että ei ikinä enää hyppää, mutta ei näistä koskaan tiedä. No sun harjoitusohjelman on tehnyt valmentaja Matti Pulli, jonka kanssa ymmärtääkseni sä riitauduit pahasti 80-luvun puolivälissä. Kuinka sovinto on syntynyt? No se nyt riitaantuu. Ennen kaikkea Hiihtoliiton kanssa mulla meni niin kuin päreiksi nämä hommat. Että eli kun mulle ruvettiin sanomaan, että mun pitää itse hommata välineitä, koska sehän ei minun tehtävä kyllä ole. Kyllähän se niin kuin lajipäällikön tehtävä on, että ne on kunnossa kaikki niin edelleen. Mutta Pullin Matin kanssa ei ole mitään riitaa ja me tehdään niin kuin vanhoja perusharjoituksia. Tai minä teen ja maisteri sitten on siinä henkisellä puolella mukana ja niin edelleen. Okei. Siis sähän oot niin kuin väistämättä hyvässä kunnossa, jossa ylipäätänsä uskallat lähteä tämmöistä juttua niin kuin uudestaan yrittämään. Minkälainen treeniohjelma sulla on nyt? No punttia Kai Merilän kanssa tehdään ja sitten mä käyn lenkillä ja pientä hyppelyharjoitusta, loikkia ja tämmöistä. Eilen oltiin just vääntämässä niin, että hiki lensi. Okei. Niin. Molemmilla? Kyllä. Vai Matilla vaan? Joo, niin kova treeni, että vieläkin särkee päätä. No millaisessa kunnossa olet? Millaisessa kunnossa olet? Mä oon kohtalaisen hyvässä kunnossa noin niin kuin mieleltäni, mutta fyysisesti kyllä pitää tehdä paljon vielä töitä, että sieltä tulisi jonkinlainen suoritus, että mä en mitään kuuta hae taivalta. Että, niin kuin sanoin, että mulla on hyvät fiilikset, kun mun nimi kuulutetaan ja Matti Nykänen ja Suomi ja vihreä syttyy, niin että mä sen homman hoidan, että tää ei mene niin kuin puihin tää niin sanotusti tää homma. Ja joulukuussa se leiri. No meillä on joulukuussa Inglissä leiri, nyt saa nauraa. Mutta leiri? Joo, ja sitten meillä on Playa Inglesissä. Playa del Inglesissä leiri. Keikko on samalla yhdistää, kun mulla on paikka pitää leiri. Ai keikkoja samalla. Joo, niin. Hei jätkät nyt. Hei silloin muuten naurettiin 8-7 Kanarilla viikon leirillä ja kuitenkin MM-kisassa hopeita ja kultaa, niin ei se nyt huonosti mennyt. Vaikka no Pullin mielestä mä karkasin vähän etelän länteen, mutta... No, ootko kertonut Pullille nyt tästä uudesta Inglesin leiristä?
En kertonut vielä. No pitäisiköhän kertoa, vai onkohan Pulli nyt telkkari Ei, ääressä? samalla tavalla naurettiin. Saattaa tulla pieni puhuttelu. Samalla tavalla naurettiin muuten silloin, kun tehtiin ensimmäinen juttu muuten se, että hän hyppää jälleen. Niin. Mulle tuli soitto, että mitä te pojat nyt oot taas se keksinyt höpölöpöä. Niin. Kunnes mentiin Kuopioon ja sitten ei naurettukaan. Ja tässä on ihan sama juttu. Siellä on mielettömiä mäkiä siellä Inglesissä. Ootko harrastanut ylämäkijuoksua koskaan? Minä vai? Niin. No en. Mukaan leirille, niin... Ai teidän Pääset kanssa vai? Joo. No en tiedä. No, mennään siihen, että mulla se on hölkkäämistä ja Kaitsu ehkä juoksee ne rinteet ylös, mutta minä Hei, hölkkään. mä voin osallistua ehkä toisella tavalla. Mulla olisi tämmönen ehdotus. Jos pitäisi tämmöistä pipoa päässä, vaikka siellä Inglesissä, siellä leirillä, niin Maria, tämmöistä sponssipipoa, niin paljon se maksaisi? No, ei se nyt tässä tapauksessa maksa mitään. Eikö? Voitko laittaa päähän nyt jo? Kyllä. Ei ole Et ongelma. pelkää, että menee tukka huonosti. Joo, ei se tämä huonommin voi mennä. Siisti näyttää. Joo, Maria Sponsaa Matti Nykästä. Loistavaa. Kiitos. Tämä on niin hyvä juttu. Joo, kyllä. En mä oikein tiedä, siis mä menin niin hämilleni tosta, että niin sä suostuit tähän näin. Teidät on siis totuttu näkemään yhdessä tilanteessa kuin tilanteessa. Oletko menossa Matin kanssa siis mukaan hyppytorniin ja ehkä laskemaan sieltä myös alas? Joo, itse asiassa tuossa Kuopiossa tuli semmoinen, kun mä oon Matin kanssa tunnettu 3-14 vuotta ja tässä 8 vuotta sitten näitä juttujakin väännelty, niin siellä virisi semmoinen, kun se on semmoinen, onko se 40 vai 30 metrin mäki? K30. Niin Matti kysyi multa, tai puhuttiin sillä lailla, molemmat oli, että mä halusin joskus kokeilla ja Matti sanoi, että okei, talvella pari päivää opettaa mua ja kävi miten kävi, niin mä lupaan tulla sieltä alas. Tässä ja nyt. No niin. Vielä viimeinen kysymys. Nyt, Matti, pysyykö korkki varmasti kiinni ja nenä valkoisena vai jo myös Inglesissä? No en mä mene ikinä, tai en mä voikaan sanoa, että pysyykö se aina kiinni, tai nyt pysyykö Niin, mutta se... nyt, kun kyllä, hyppäät mäkeä ja taivalkoskeen Antti. En mä mene vannomaan mitään. Onko edes yritys kova? Ei, joskus mä oon sanonut, että yritys on kova, mutta joskus mä oon sanonut, että nyt se on loppu ja käyty monenlaiset konstit läpi, mutta sen mä oon huomannut, että se lyö niin korville lehdistössä sitten, kun kerran kalja ottaa, että se parempi kuin mitään. Okei. Kyllä. No, yrität sä edes tsemppaa? Totta kai joo, sitä varten se ollaan myöskin kavereita, että niin työtä tehdään yhdessä, mutta meillä on myöskin kaveruuspohja, niin ilman muuta. Okei. Yleisradiossa vietetään nenäpäivää. Perjantaina on tarkoitus tehdä hyviä töitä ja tekoja. Mitä Onko hyvää? tämä niin Inglesiin varten? Niin No kyllä. Mitä hyvää lupaatte tehdä Inglesissä? En mä tiedä, Eikä se pysy ollaan sun kilttejä nenässä. poikki. no pysyy se, älä hätäile. No hyvin hoidetaan ainakin keikat ja että ihmisellä on hauskaa ja niin edelleen. Ja treenataan. Mutta sen mä lupaan tässä, kun tällainen juttu, että mä käyn R:llä. Huomenna käy ostaa pari nenää. No niin, hienoa. Ja nyt tässä Milla Paloniemi, Suomen loistavin sarjakuvapiirtäjä. Hän näkee Matti Nykäsen näin. Mitä sä nyt ajattelit, kun sä piirsit Matin Lähti näin? kuin jänis makuutaan, semmoinen sanotaan. Tää tuli aika spontaanisti. Mutta Okei. eikö se sopinut aika hyvin noihin puheisiin, että Mitä Matti jos on sanoo? tämmöistä hölkkämeininkiä? Joo, kyllä. Se on ihan sellainen papparetsikuva Siinä on sieltä niinku- Inglesistä. Hei. Ja Mä en tästä kymmenestä ihan varma, että... Hyppyhaalari ainakin Ja, päällä. niin, Tai siis ja ainakin asentokin sillä on sama lailla. kuin siinä ensimmäisessä laskussa, että käpälälaudassa. Kiitos teille Kiitoksia. ja erittäin paljon onnea ja lykkyä tykö. Hyvää elämää